Sitten olisi Saua rinteen paikka, se maksimisykkeen kokeilun paikka. Meidän tavoitteena on löytää sulta se maksimisyke nyt tällä kertaa. Ja tässä on tavoite se, että me löydetään tämmönen 3 minuutin pätkä, missä sä vedät niin kovaa kuin jaksat. Ja varsinkin keskityt tämän loppupätkän, tämän loppulenkuran tässä näin siihen, että lähtee miehestä kaikki mitä on lähtiessä. Voisiko vetää tätä jotenkin yli? Et voi. Sä voit lähteä liian kovaa tuolta niin, että sä et pääse tänne ylös asti. Mut silti syke ei mene yli sen, mitä sallita. Laiva! Jaksaa! Mäki! Vielä! Maali siellä päällä! Laiva! Ja vielä juoksuu maas! Ja hengitä syvään! Puhalla reilusti ulos! Noin just! Menee paremmin heti! Ventilaatiota! Ja nyt käsiä käyttöön! Ja loikkaa! Ja vielä jaksaa loikata! Viimeinen pätkä! Nyt käsillä pelkästään! Painaa! Nousee! Menee kävelee loppuun! Hyvä! Hei päälle asti! Aina paina! Ylös! Hyvä! Hyvä! Paljon syke! Hyvä! Väristoo! Hyvä! Onko turha kysyä, mitä tuntuu? Helvetin hyvältä. Sus on huippu-urheilija-ainesta. Ei. Nyt saa hengittää. No. Harvoinhan kuntoilijat tekee näin kovaa koskaan. Niin, ja se, niin ja sitten se, että niinku kuitenkin sitten se elimistö on hyvä joskus harjoittaa kaikilla alueilla kaikkien. Jos vaan on terve ihminen, niin siinä se on vaan pelkästään hyväksi, että sitten tulee kuitenkin poltettua niitä karstoja pois sieltä koneesta. Joo. Mutta sitten tää tulee ihan varmasti niin kunnolla terve. Mm. Mulla on ainakin taipumusta sillä vähän vähätellä omia kuumeita ja pikkuflunssia, että ei tää nyt mitään. Ja uskon, että aika moni tekee samalla lailla. Mm. Ei tämän, mä en usko, että tämmöistä harjoitusta voi tehdä yhtä, jos on kiinni. Ei. Se on ihan sellainen. Siinä on riskitekijä. No, ja tää pitää olla, niin kuin pitkään pitää olla jo kuntoiluja tehnyt näitä, että tämmöistä kannattaa tehdä. Ja nyt tähän on tärkeää, että sä käyt tekemään loppuverryttely. Nyt sillä, millä me aloitettiin, eli se 110-135 sykkeellä, niin käyt kävelemässä semmoinen vähintään 15-20 minuuttia.